Oppitunti 5. Numerot 1-10. Monta. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. 6, 7, 8, 9, 10. Pilvi. 2 pilveä. Paristo. 2 paristoa. Kaukosäädin. Pullo. 4 pulloa. Monta pulloa. Lokki. Monta lokkia. Savuke. Tupakka. 4 savuketta. 4 tupakkaa. Pyykkipoika. 2 pyykkipoikaa. Monta pyykkipoikaa. 2 avainta. Lammas. 2 lammasta. Monta lammasta. Pingviini. 2 pingviiniä. Monta pingviiniä. Vanupuikko. 6 vanupuikkoa. Monta vanupuikkoa. Vetoketju. 2 vetoketjua. 3 vetoketjua.